Tasavallan keskussairaalassa professori Hernesniemi otetaan vastaan jo kolmatta kertaa. 6 vuotta sitten neurokirurgi kävi keskussairaalassa vain tutustumassa siihen. Viime vuonna klinikan aineellistekniset varusteet tekivät mahdolliseksi suorittaa vaikeimmat aivoleikkaukset sekä näyttää leikkauksen kulkua online-videokonferenssin muodossa. Nyt täällä verrattuna 5 vuotta sitten on olosuhteet erittäin hyvät tehdä kurssi täällä. Muistutuksena siitä on leikkaussalin oveen kiinnitetty muistotaulu. Tässä salissa viime vuonna neurokirurgian professori piti mestaritunnin. Kohta tähän tauluun tehdään uusi muistiinpano. Tänä vuonna seminaarin puitteissa aiotaan suorittaa 5 leikkausta. Meille tuli parhaita neurokirurgeja Venäjän eri alueilta. He voivat seurata leikkauksia online-videokonferenssin muodossa, koska leikkaussalissa on nykyaikaiset laitteet, jotka voivat näyttää leikkauksen kulkua sekä leikkausmikroskoopista että leikkauslampusta. Kaikki leikkauksen yksityiskohdat näkyvät hyvin. Tämän lisäksi professori Kiviljov ja professori Hernesniemi kommentoivat näitä leikkauksia. Online-lähetykset kuuluvat ehdottomasti Juha Hernesniemen mestarituntiin. Ne antavat mahdollisuuden sadoille neurokirurgeille seurata tosiajassa vaikeimpien nykyaikaisten leikkauksien kulkua. Tämä mikrokirurgian kurssi on tarkoitettu lähinnä siihen, että opetetaan neurokirurgia koko Venäjästä ja yritetään antaa niin paljon tietoa ja jakaa taitoja, kun on vaan mahdollista. Leikkaussalin olosuhteet ja olosuhteet leikkausosastolla ovat selvästi parantuneet. Tehdään hyvin vaativia leikkauksia, jotka ovat erittäin korkealla tasolla. Ja sen ansiosta nyt meillä on mahdollisuuksia jatkaa tämän tyyppisiä opetuskursseja tietenkin tulevaisuudessakin. Seminaarin ensimmäisenä päivänä sen osanottajat kuuntelivat suomalaisten professorien 7 tuntia kestäneen luentokurssin, joka oli omistettu neurokirurgian nykyaikaiselle tilanteelle. Eilisestä päivästä alkaen professori Hernesniemi ja hänen tiiminsä alkoivat suorittaa mikrokirurgisia aivojen verisuonileikkauksia. Leikkauspöydällä on nuori mies, jolla on aivojen keskivaltimon aneurysma. Keskivaltimo on yksi suurimpia aivoihin verta tuovia valtimoita. Aneurysma on hyvin isokokoinen, sillä on repeämän vaara. Sellainen on parasta leikata varhaisvaiheessa. Juha Hernesniemi ja hänen oppilaansa ja assistentinsa Jyri Kiviljov ryhtyvät leikkaukseen. Perinteen mukaan suomalainen vieras toimii musiikin soidessa. Sen lisäksi hän kuuntelee vain tiettyä Suomen radiota. Petroskoissa leikkaussaalin ilmapiiri ja varusteet eivät millään eroa Suomen Helsingin yliopiston keskussairaalan neurokirurgian leikkaussaleista. Leikkaus suoritetaan leikkausmikroskoopin suurimman suurennuksen avulla. Meidän osastomme ja sairaalamme tekniset edellytykset mahdollistavat tämän kaltaisten leikkauksien suorittamista. Runsaat 50 neurokirurgia seuraa suomalaisen kollegan työtä. Seminaariin osallistuu Karjalan lääkäreiden lisäksi myös neurokirurgia koko Venäjältä. Kuva leikkausmikroskoopista heijastuu suurella valkokankaalle. Luulen, että kannattaa nähdä ihmistä, joka on tämän alan mestari, katsoa ja tajuta, miten hän toimii, nähdä joitakin uutuuksia. Hän on suurmestari ja siksi kannatti tulla tänne. En ole pettynyt matkaan ja olen hänen luentojensa ja hänen työnsä vaikutuksen alaisena. Se on todella huipputasoa. Käytännön kurssi kestää 2 päivää. Ensimmäisenä päivänä suoritettiin 3 leikkausta, toisena suoritetaan 2. Täällä paitsi aivojen aneurysmaa suoritetaan myös aivokasvaimien poistaminen. Jokaista leikkausta pohditaan. Professori Hernesniemi vastaa kysymyksiin. Se on ennakkoehkäisevä terveydenhuolto, johon tähtäisi viime vuosikymmenen ajan koko neurokirurgian maailma. Siksi tämänkaltaiset kurssit ovat tärkeitä venäläisille lääkäreille. Ne antavat mahdollisuuden lähestyä johtavien kirurgien taitojen tasoa, sellaisten kuten professori Hernesniemi. Екатерина Исакова, Алексей Катович, Екатерина Семенова, Константин Николаенко, Иван Трофимов, Александр Родькин, Вести Ткарила, Петерскойста.